Tällä kertaa testataan 15 euron hintaisia pelikuulokkeita, eli Nextin FX1-kuulokkeita. 15 eurolla ei kyllä hirveän hyviä kuulokkeita pitäisi ainakaan saada, mutta sehän me pistetään tällä videolla testiin. Eli avataan pakkaus, testataan kuulokkeita ja mietitään sitten, että oliko vörtti ostos ja käytinkö minä 15 euroa ihan turhaan paskaa suoraan sanottuna, vai oliko tämä joku semmoinen tuote, jonka joku kannattaisi ostaa. Ja minä kyllä tiedän jo tähän vastauksen, koska minun mielestä yhdenkään ihmisen ei kannata ostaa mitään 15 euron kuulokkeita yksinkertaisesti siitä syystä. Paitsi toki, jos siis budjetti on 15 euroa, niin silloin tietenkin 15 euroa on ihan ok budjetti. Mutta jos sulla on yhtään enemmän budjettia käytettävissä, esimerkiksi 30 eurolla saa yli tuplasti parempia pelikuulokkeita yleensä. Mutta minä olen nyt vähän puolueellinen tässä näin jo ennen kuin me testaan tuotetta. Mutta katsotaan, miten minun mielipide muuttuu, kunhan me testaa näitä kuulokkeita. Täällä on kuulokkeet yllättäen. Ja sitten on hyvin halvan näköinen johto. Viime vuosituhannelta oleva volyyminsäätörulla. Ja sitten on joku adapteri tietenkin siis läppäriä tai tollaista varten, eli voi laittaa tämä läppärin kiinni ja saa sitten mikki sekä kuulokkeet erilliselle liittimille, koska tässähän on erilliset kuulokkeet. Nyt ihan rehellinen kysymys, siis milloin viimeksi oot nähnyt jonkun audiolaitteen, missä on vihreä sekä pinkki, eli siis värikoodatut nämä liitännät? Mien henkilökohtaisesti on nähnyt varmaan tällaisia niin 10 vuotta ainakaan. Ja sentään liikuteltava mikrofoni näistä löytyy. Wow! Voidaan lukea niiden verkkosivut oikeastaan tässä näin kohtaa, miten tätä mainostettiin. Eli Gigantista löytyy nämä näin, ja linkki löytyy tämän videon tiedosta, jos joku haluaa käydä tsekkaamassa. Verkkosivulla siis sanotaan näin. Next FX1-pelikuulokkeet tarjoavat mukaansa tempaavan pelikokemuksen 40 mm kaiutin elementtiä sekä melua poistavien korvakuppien ansiosta. Kun jollakin videolla puhuin siitä, että on olemassa tuotteita, jotka niinku vääntyy ihan vaan pelkästään siitä, että sä katsot niitä päin, niin mulla on semmoinen fiilis näistä kuulokkeista kyllä. Siis nää on niin halpaa muovia kuin olla ja voi. Siis siitä niinku ei pääse mihinkään. Johto on niin halpaa johtoa kuin vaan olla ja voi, mikä nyt ei yllätä kuin 15 euro hinta. Ja säätöjä löytyy vähäsen. Ja sentään on laitettu pehmuste tähän näin ylärimaan näissä kuulokkeissa, mikä nyt on jonkinlainen plussa jo tässä hintaluokassa. Mutta ei hirveän paksu pehmuste ole. Nämä korvapädit on todella ohuet, eli siis nämä ei kovinkaan paljon jousta. Ja ulkonäkökin on kyllä siis semmoinen, että nämä olisi ehkä ollut uusi hieno tuote joskus 10-15 vuotta sitten. No ehkä 10 vuotta sitten. Kokeillaan päähän, miltä nämä tuntuu. Okei. Okay. Tässä on otettavan paljonkin itse asiassa säätöä, nämä mahtuu. Yleensä näissä halvoissa kuulokkeissa säädöt on semmoiselle, ei minun kokoiselle päälle suunnitellut. Tässä on ihan huomattavastikin semmoista niin kuin tyhjää. Me voin sanoa ensinnäkin siis sen, että tämä hieno melua poistava korvakuppe homma, niin on vähän niin ja näin, että toimiiko se. Ja sitten näissä ei ole tämmöistä sivuttaisuuntaista säätöä niin kuin näissä kupeissa itsessään, niin kuin käytännössä ollenkaan sen, mitä tämä itse muovi taipuu, niin nämä on ehkä pikkasen silleen, jos korva on tässä, niin kuulokke olisi niin kuin tässä se kuppi, niin se on enemmänkin se kuppi on pikkasen vinossa. Takaa itse asiassa pikkasen avoimemmat kuin edestä. Mutta kyllä tämä ehkä pikkasen sitä melua vähentää, niin kuin mitä kuuluu ulkopuolella. Mulla esimerkiksi tuuletin tuossa on vieressä puhaltamassa, koska täällä on todellakin aika lämmin täällä huoneessa. Mutta pistetään color-koodatut nämä paikalleen tuohon etupaneeliin. No niin, minä siis varmistin nyt, että nämä kuulokkeet toimii. Minä en ole siis kunnolla vielä kuunnellut. Mutta nyt sitten voidaan mennä Spotifyhin, pistää täältä ne jotakin kivaa musiikkia soimaan. Mä oon tykännyt Erasmuksen Rise-biisistä, mikä on heidän uusi biisi heti Eurovision jälkeen. Se on hyvä biisi. Rehellinen ensivaikutelma itse asiassa on se, että ei ihan niin pahat kuin mitä mä olisin voinut olettaa. Eli siis ensinnäkin siis verrataan esimerkiksi muihin kuulokkeisiin, mitä mä oon testannut. Niihin verrattuna ainakin siis ääni on totta kai huomattavasti pinnallisempi, eli se ei ole semmoinen niin syvä. Yleensä kaikki äänet on oikeastaan semmoista, että tuntuu, että ne kuuluu vaan tästä näin ihan niin kuin kuulokkeesta itsestään sen sijaan, että ne kuuluisi tavallaan äänimaailmana ympärissä joka puolelta. Se ei niin paljon herätä läheskään tunteita, fiiliksiä musiikissa kuin mitä esimerkiksi omat kuulokkeet tai jotkut paremmat kuulokkeet luonnollisesti herättää. Mutta siis mä oon positiivisesti yllättynyt siitä, minkälainen äänenlaatu tässä kuitenkin on. Mutta sitten voi mennä pelaamaan CS:ää kuule. Tää on korvaraiskaus siis ihan oikeesti. Siis pakko pitää volyymiä suht korkealla, jotta niinku kuulee ylipäänsä yhtään mitään. Se ääni on vaan ihan älyttömän semmonen niinku tynnyrimäinen. Ja siis kuulee vaan sen, että jostakin kuuluu ääntä. Mutta ei missään nimessä kuule sitä, että mistä se oikeastaan tulee. Niinku suurin piirtein ehkä jo, että okei, tuonne spawnas just vihu. Spawnasko? Se spawnaskin tuonne eikä tuonne. Just tätä me tarkoitan. Holy shit. Tänne ei spawnunut ketään. Mä kuulin, että se tuli täältä se ääni. Siis niinku ne etäisyydet on ihan täysin rikki.
Eli siis nämä etäisyydet ei todellakaan ole sitä, mitä niin kuin se oikeasti tässä pelissä esimerkiksi on. Eli siis mä kuulen esimerkiksi äänet, että vaikka se tuokin kuuluu tuo avikka, niin se kuulosti enemmänkin siltä, että se olisi tullut huomattavasti lähempää. Tässä selvästikään olisi semmoista dynamic rangea lähellekään niin paljon kuin sitä pitäisi olla, jotta pystyisi niin kuin tarkasti kuulemaan, että missä mikäkin on. Joten mikä nyt ei tietenkään yllätä, koska nämä on edelleenkin halvat kuulokkeet, niin ehkä sitten vaan pystytään siinä optimisoitu olevina johonkin pelikuulokkeeksi, mutta minun mielestä näitä kuulokkeita ei kyllä millään tavalla pitäisi markkinoida pelikuulokkeena tai oikeastaan ehkä kuulokkeena. Näitä ei pitäisi markkinoida ollenkaan eikä myydä ollenkaan. Näiden tuotteiden ei vaan pitäisi yksikästi olla olemassa. Kokeillaan avikkaa, mutta tämä varmaan tuhoaa minun kuulon varmaan ihan täysin. Ei minun ihan niin korkealla, että siis nämä niin oikeasti sattuisi korviin tai mitään sellaista. En mä kehtaa semmoisia volyymeja käyttää. Ui, siellä näkyy vihu. Tutsisi ovelle. Et, okei. Okay. Näkymin sortissa jonkun näin. Au! Tää sattuu korviin. Ja hirveen ääninen, ei fyysisesti satu, mutta ääni vaan tuntuu pahalta. Eiköhän tää riitä tähän näin testiin, kuule. Jos tää olisi niinku normaali arvosteluvideo, niin tässä näin vaiheessa antaisin kunnon niinku arvosanat ja semmoset fiilikset, että minkälaiset kuulokkeet nämä oli ja kannattaako nämä enää ostaa. Niin kuin me tuossa alussa sanoin, niin me on yksinkertaisesti jo aluksikin vähän jo puolueellinen siitä, että niin kun, et yksinkertaisesti alkumielipidekin on todennäköisesti se, että nämä on ihan täyttä roskaa, niin kuin nämä onkin. Joten kyllä, minä olin oikeassa. Jes, loistavaa. Seuraavaksi voitaisiin kuunnella se, että miltä tämän kuulokkeen mikki kuulostaa, koska sitähän me en ole vielä testannut. No niin, tässä näin on testissä tämän näin pelikuulokkeiden mikrofoni, 15 euron pelikuulokkeiden mikrofoni. Ja yksinkertaisesti tämä puomikin on niin lyhyt, että se on käytännössä mun poskea vasten sen sijaan, että se tulisi lähellekään minun suuta. Mies kuunteli äsken sitä, että miltä tämä mikrofoni kuulostaa, ja siis todella positiivinen yllätys. Tämä kuulostaa oikeasti hyvältä ainakin minun korvaan. Ei sirise eikä särise, vähän kuuluu taustaääniä joo, mutta siis ääni on hyvin selkeä, ei mitään ongelmaa. Siis 15 euron pelikuulokkeeksi tämä mikrofoni on siis aivan älyttömän hyvä, oikeasti. Joten erittäin positiivinen yllätys näin niin kuin mikrofonista, mutta harmillisesti te kuulokkeiden äänenlaatu ei ole mitenkään hirveän huikea. Siis ylipäänsä, siis nämä on niin halvan tuntuiset, siis kohta minä rikoin minun mikrofoninkin näköjään. Siis, siis niin halvan tuntuiset joustaa niin älyttömästi, minä voisin helposti napsastaneet tuosta poikki. Ja siis minä en usko, että nämä kestää kenelläkään edes normaalissa käytössä niin kuin montaa viikkoa, kuukautta. Mutta no, 15 euroa hinta, niin tämmönen pieni vinkki. Jokaiselle, joka harkitsee ostamansa jotakin pelikuulokkeita, pelilaitteita, jotakin muuta, niin älkää ostako tällaista ihan oikeesti. Koska niin kuin se lopputulos on yksinkertaisesti se, että sinä ostat vaan. Ja se taas tarkoittaa sitä, että se on tuhlannut omia rahoja. Vaikka ne onkin halpoja tuotteita, ja ne saattaa, mä en tiedä, kuka haluaisi näitä käyttää niin kuin vapaaehtoisesti. Minutkin on ehdottomasti pakotettu siis käyttämään näitä nyt ehdottomasti tässä näin, mutta siis markkinoilla on halpoja, hyviäkin tuotteita. Varsinkin pelihiirissä ja pelinäppäimistössä on kohtuullisen hyviä tuotteita edullisestikin. Myös kuulokkeistakin löytyy sellaisia. Toki ei ihan 15 euron budjetilla, mutta jo 30-40 eurolla saa todella hyvät pelikuulokkeet hintaan nähden. Joten 15 euroa on semmoinen budjetti, että tämän hintaisia tuotteita ei pitäisi olla olemassa, näitä ei pitäisi myydä. Nämä on ihan täyttä elektroniikkaromua ja yksinkertaisesti tuhlaa luonnonvaroja, mitä meillä on rajallinen määrä täällä maailmapallolla. Kyllä, maailmapallolla on hyvin paljon. Minun äänikin meni nyt ihan sekaisin, kun näiden äänenlaatu oli niin hirveä. Minä enää ostan tällaisia. Ainakaan niin kuin pelikuulokkeena. Näistä ei ole mitään hyötyä. Tai jo toiset tämmöiset halvat kuulokkeet, mitä minä olen testannut. Sama lopputulos, 5 vuotta myöhemmin tyyliin. Kiitos, kun katsoitte videon. Toivottavasti oli mielenkiintoinen video katsoa, kun meikäläinen tässä näin yksinkertaisesti tuhoaa omat korvansa ja oman järkensä tässä näin testatessa jotakin tällaisia halpoja tuotteita. Arvostan sitä, että jos tykkäät tästä näin videosta, niin laittaisit myös tykkäyksen tuonne alas ja kommentoit, mitä mieltä olette tästä näin videosta. Se auttaa YouTube-algoritmeja ja me ei tykkää lukea kommentteja, mitä te sinne laitatte. Ylipäänsä oli sitä hyvää tai pahaa, joten kritiikkiä otetaan aina vastaan myöskin. Tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilannista, jos kanavan sisällä miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!